No niin, lyhyt päivitys rikosuutisia sarjaani. Mies sai 20-kertaisen määrän morfiinia ja menehtyi syksyllä 2016 Pohjanmaalla ja hoitaja sitten tuomittiin sakkoihin. Ja tämä on niin kuin Suomen tietotoimiston Ylen kotimaan uutisille välittämä uutinen. Tai sitten Ylen kotimaan uutiset ovat ilmeisesti STT-luvalla julkaisseet sen. Eli kovista kivuista kärsinyt mies kuoli terveyskeskuksen vuodeosastolla Pohjanmaalla saatuaan 20-kertaisen annoksen morfiinia kipupumpun kautta. Lääkkeen antanut sairaanhoitaja tuomittiin kuolemantuottamuksesta sakkoihin joulukuussa 2018, siis hänellä ei ollut tarkoitus surmata tätä miestä, vaan se oli sitten tämmöinen tuottamuksellinen huolimattomuudesta tai tietämättömyydestä johtunut kuolemantapaus. Nainen myösi rikoksen ja kertoi oikeudessa, että kyseisen kipupumpun käyttö oli hoitajille vierasta. Sitä ei naisen mukaan ollut käytetty tapahtumahetkellä 9 kuukauteen. Lisäksi edellisestä koulutuksesta oli paljon aikaa. Nainen oli valmistunut kipupumpun käyttöä muiden hoitajien kanssa. Todistajana kuulun hoitajan mukaan ohjeet käytiin yhdessä läpi useaan kertaan, mutta kukaan ei huomannut laitteessa yhtä tärkeää asetusta. Eli kipupumpusta piti erikseen valita annosteltava määrän mittayksikkö. Tuomittu hoitaja asetti pumpun potilaan olkavarteen noin 12:30 aikaan iltapäivällä, ja epähuomiossa siihen oli jäänyt asetus, jolla se annosteli morfiinia 5 millilitraa tunnissa, kun oikea määrä olisi ollut 5 milligrammaa tunnissa. Ja vähän ennen 2, eli runsaan tunnin jälkeen, mies todettiin kuolleeksi morfiinin yliannostukseen. Eli tämä 20-kertainen määrä lääkettä tavanomaiseen hoitoon nähden tappoi miehen. Tuomion mukaan potilaan kuolemaan vaikutti merkittävästi se, että koulutus työpaikalla oli puutteellista. Pohjanmaan käräjäoikeus katsoi, että kipupumpun asettanut hoitaja oli huolimaton ja että tämän olisi koulutuksensa perusteella pitänyt osata käyttää kyseistä pumppua ja jos hän oli ollut sen käytöstä epävarma, hän olisi pitänyt kysyä neuvoa tai pyytää toista henkilöä tarkastamaan asetuksia. Toisaalta nainen oli pyrkinyt noudattamaan ohjeita. Eli tuomion mukaan kyse on ollut yksittäisestä virheestä, eikä asiassa ole tullut esille, että nainen olisi toiminut välinpitämättömästi tai laiminlyönyt käytössä olevien ohjeiden noudattamista. Sosiaali- ja terveysalan lupa- ja valvontatoimisto Valvira on antanut asiassa lausunnon ja huomauttanut, että sairaanhoitajien osaaminen kipupumpun käyttöön oli puutteellista, koska heille ei ollut tai oltu annettu siitä tarpeeksi koulutusta. 52-vuotias nainen tuomittiin syksyllä 2016 tapahtuneesta kuoleman tuottamuksesta 60 päiväsakkoon, koska siis hän ei ollut halunnut surmata tuota miestä, vaan tämä oli tämmöinen huolimattomuus, siis todella valitettavan seurauksen aiheuttanut huolimattomuusvirhe. Ja tuomio on lain voimainen. Se nyt oli hyvä, että hän tunnusti tämän tekonsa ja varmasti osoitti katumusta, mutta erittäin paha juttu, että tuo miehen henkeä ei sitten saada takaisin. Mutta toivottavasti ei tällaisia jatkossa tapahdu niin koti-Suomessa, ei koti-Suomessa eikä täällä ulkomaillakaan.